Moi! Mä oon Sami Pajari, 20-vuotias rallikuski Lahdesta. Ja tänään mä kerron mun omasta opintopolusta. Tervetuloa meidän talliin. Rallikuviot oli aina mulla lähellä sydäntä ja se on mun intohimo ollut pienestä asti. Mun opintopolku ei ehkä hirveästi poikkea tuommoiselta keskivertokan tapauksista, että ihan perus ala-aste ja yläaste suoritettuna ja sitten siihen päälle piti valita, että lähteekö käytännössä lukioon taikka sitten ammatilliseen kouluun, niin itse valitsin silloin ammattikoulun ja sieltä sen sähkö- ja automaatioalan. Mun veli ehkä jonkun verran vaikuttikin siihen mun opintopaikkaan, että sieltä kuulin hyvää palautetta ja siellä oli hommat hienosti mennyt ja veli tykkäsi siellä opiskella ja sitten itsekin ajattelin, että hei, tämähän voisi kiinnostaa mua jossain määrin sama ala ja se oli ehkä silleen helppo mennä sitten sinne sähköalalle. Ihan ei siinä iässä vielä tarkkaan tiennyt, että mitä sitä elämältä itse haluaa ja ammattikoulu oli ehkä itselle helpompi siinä kohtaa, että toi tuommoinen paikallaan oleva opiskelu ei ehkä ollut mun juttu ikinä, mutta toki ainakin koulussa niin opinto-ohjeiden kanssa näistä tulee myös puhuttua, että mikä voisi olla kellekin se oma juttu ja mulla se ehkä siinä vaiheessa tuntui kaikki kotoisimmalta. Mä ainakin sain tosi hyvin koulun puolesta tukea siihen mun omaan valintaan ja se oli ehkä ennemmin ainakin mun kohdalla sellainen, että mulla oli jo itsellä esittää, että ehkä tää sähköala olisi se mun juttu, niin sitten opinto-ohjaaja meillä ainakin sitten alkoi tukemaan sitä mun päätöstä. Alussa se harrastus, tai oli nimenomaan rallioja enemmän harrastus mulle ja se ei vienyt niin paljon aikaakaan koululta. Mutta sitten loppua kohden se alkoi viemään jo paljon enemmän aikaa ja siihen kuitenkin oltiin koulun puolesta myönteisiä. Aina opiskelusta on hyötyä, että vaikka se ei ehkä rallissa tai urheilussa niinkään ole välttämättä niin tärkeä se, että kuinka sähkötyöt onnistuu, mutta aina koulutuksessa on semmoisia jotain yleissivistäviä asioita tai semmoisia juttuja tulee esille, mistä sitten itse aina huomaa ja jossain tulevaisuudessa, että hei, tämmöistähän koulussa käytiin ja tästä on ihan nyt hyvä tietää. Mä pidän sitä tosi hyvänä perustana, että mulla on itsellä koulutus takataskussa, että mulla on aina se semmoinen backup, että jos mulla rallihommat joskus loppuu, niin mulla on aina joku ammatti, mihin palata. Mä tiedän, että se päätös ei ole helppo ensimmäistä opintopaikkaa valitessa, että mitä sitä ikinä haluaa aikuisena tehdä. Kannattaa ehkä pitää myös mielessä se, että se ei tarvi olla se lopullinen ammatti ja aina voi myös kouluttautua uudestaan. Mutta mä kehotan kaikkiin kuitenkin pitämään oman pään kylmänä ja tekemään sen oman päätöksen, että vaikka kaverit lähtee johonkin toiseen kouluun, niin ei mene suoraan heidän mukana ja tekee sen oman päätöksen ja pyrkii seisomaan sen oman päätöksen takana.